Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja Pekka Sartola jälleen tänä vuonna on se asiantuntija, johon minä turvaan tässä, kun me keskustelemme Lähi-idän asioista. Kiitoksia. Tervetuloa, Pekka. Uutisia tulee meille koko ajan ja joka puolelta maailmaa, mutta tänään tiistaina, kun on 24. päivä, teemme tämän nauhoituksen, niin oli sellainen aika yllättävä uutinen. Mikä se, Pekka, oli? Joo, kyllä se oli. Kuuntelin tuossa autoradiossa sitä matkalla tänne ja katselin toki aamu uutisia, jossa meidän ulkoministeri, joka on tuossa NATO-asiassa ollut hyvin voimakkaasti esillä, hän esitti vaihtoehtoisesta mallia, jotta Suomi voisi toisena vaihtoehtona mennä NATOon ilman Ruotsia, jos Turkki jarruttelee näitä liittymisasioita. Ja sitä mä kyllä pidän tavalla hyvin erikoisena ulostulona, koska presidentti on alusta alkaen, siis meidän presidenttimme on ajanut asiaa voimakkaasti, että NATOon mennään yhdessä. Ja nyt Erdoğan on tietysti Turkissa ollut voimakkainen painostusten alla myös Yhdysvaltojen ja NATOn liittolaistensa taholta tähän ratifiointiin. Ja nyt tavallaan Haavisto antaa sitten hänelle tämmöisen kädenojennuksen, että käy se näinkin, että ratifioitte Suomen ensin ja Ruotsi jää sitten sinne killumaan oman onnensa nojaan. Tähän on aivan uskomatonta, että hän voi tällä tavalla antaa tällaisia lausuntoja, vaikka hän pitikin sitä kakkosvaihtoehtona, mutta sitä ei ole koskaan ääneen lausuttu. Ja nyt Suomen ulkopoliittinen toiseksi korkein johto niin ilmaisee näin. En tiedä, oliko hän konsultoinut edes presidenttiä tässä asiassa. Joo, näitä on ollut tämmöisiä, jotka sanoo sitä vähän niin kuin ohariksi, mutta en tiedä, onko tästä siitä kysymys, mutta sellainenkin tulee mieleen. No väistämättä se tulee mieleen kyllä, ja ottaa huomioon Erdoğanin omat paineet siellä. Heillähän on nämä niin sanotut presidentinvaalitkin tuossa toukokuussa, niin nythän ainakin saa hieman hengähdysaikaa sitten tuon Ruotsin ratifioinnin suhteen, jota hän on nyt pitänyt sellaisena aivan ylipääsemättömänä asiana. Aivan. Mutta me menemme nyt sitten Lähi-itään ja niin kuin me ollaan monta kertaa keskusteltu, onko niitä nyt 4 vaalia, jotka lopulta tuli sitten sen jälkeen ratkaisu, jossa sitten saatiin hallitus, jossa on 64 paikkaa 120 nessetistä, eli siis joo, selvä demokraattinen enemmistö. Nyt me olemme saaneet kuulla, että siellä on melkein 100 000 tai onko jo enemmänkin näitä mielenosoitteja, erityisesti Tel Avivissa. Onko se muuten arabi? Se on paljon arabeja sitten. Ei, kyllä nämä on juutalaisia. Joo, aivan. Kyllä, joo, että se vielä hämmästyttää. Että, ja nyt iskusanana on, että nyt tehdään jotain sellaista, joka tuhoaa demokratian Israelissa. Mitä sä nyt tästä kokonaisuudesta ajattelet? Tämä on kyllä aika erikoista, että siinä täytyy myös muistaa, että tässä nyt tämä oppositio on jäänyt edellinen hallitus kannattajinen, jossa ollaan noin 56% knessetiläisistä, niin he ovat tässä voimakkaasti kyllä ollut kannustamassa, siis Yair Lapid, Benny Gantz ja sitten myös Gabi Ashkenazi ja muutamat hyvin merkittävät poliitikot. Tässä on tämä oikeuslaitoksen uudistus, jota on Israelissa ajettu jo hyvin pitkään, jossa on kieltämättä puutteita, niin kuin Netanyahu silloin jo noin 2 vuotta sitten mainitsi, että hänelle oikeuslaitos tarjosi vapautusta kaikista näistä syytteistä, jos hän sitoutuu olemaan täysin ulkona politiikasta seuraavan 2 vuoden ajan, joka tarkoittaa sitä, että oikeuslaitosta ilmeisesti kyetään ohjaamaan poliittisten tarkoitusperien mukaisesti, joka on minulle on täysin vierasta. Mutta jos Israelin oikeuslaitos toimii tällä tavoin, että sitä poliitikot pystyvät sitä ohjailemaan muutoinkin kuin lainsäädännön kautta, niin onhan siinä korjaamisen varaa. Mutta nyt tässä on kysymyksessä 2 oikeistopoliitikkoa, siis Itamar Ben-Gvir, josta varmaan puhumme myöhemminkin, ja Bezalel Smotrich, jotka molemmat ovat olleet tämän oikeuslaitosuudistusta kannattamassa ja ajamassa. Ja heidän ajatuksensa on, että Knesset, parlamentti, pystyisi ohittamaan korkeimman oikeuden päätökset. No se on minusta kyllä aika
kyseenalaista. Se voidaan tehdä toki niin, että säädetään lait, joita sitten on korkeammankin oikeuden noudatettavissa, mutta ei Knesset, parlamentti, voi olla korkein oikeus tai korkeinta oikeusta korkeampi oikeus. Kyllä siellä korjaamisen varaa on, mutta täytyy myös muistaa, että kansa on äänestänyt nämä ryhmät, molemmat puolueet sinne parlamenttiin, joten kyllä kansan ääntä pitää kuulla. He ovat kolmanneksi suurin ryhmä parlamentissa. Et ei heitä yksinkertaisesti voi jättää huomioimatta. 1,5 miljoonaa äänestäjää takana, niin ei se missään tapauksessa niin voi olla täysin demokratian vastaista. Ei sellaista näkymää ei tuohon saa millään sopimaan. Joo. No, tämä mainitsi tämä Ben Quirin, niin hän sai nimeä uutisissa hyvin paljon jonkun toisenkin tapahtuman Temppelivuorella. Mitä siellä tapahtui? No, se oli kyllä jotakin sellaista, jota en kansainvälisoikeudellisesti enkä YK:nkaan taholta ei voi enää ymmärtää, että onko tämä maailma sitten tullut aivan hulluksi. Hänhän kävi 3. päivä tammikuuta siihen aikaan, kun juutalaisilla on aina lupa käydä muutoinkin tuolla Temppelivuorella. Hän kävi siellä 30 kannattajansa kanssa, jossa oli naisia ja lapsia. Tietenkin tavanmukaisesti aina, siellä on myös poliisit mukana. Nehän ovat siellä aina. Ja se oli kello 7 aamulla, 7-8 tuolla voidaan käydä siis muutkin kuin muslimit, koska silloin 8 heillä alkaa tämä rukoushetki. Eihän muuta kuin käveli siellä 13 minuuttia ja tuli takaisin, mutta se oli noterattu sitten provokaatioksi, koska hän teki sen nyt ministerinä. Mm. Viime vuonna hän kävi siellä useasti silloin, kun ei ollut ministeri. Mm. Ja nyt Kiina ja Afganistan nostivat tästä asiasta sitten tietenkin islamilaisen maailman painostuksesta tekivät ja palestinalaisten painostuksesta kansainvälisen haloon, jossa nyt YK:n turvallisuusneuvosto kutsuttiin hätäistuntoon. Sitä ei ole kutsuttu kovinkaan monteen otteeseen hätäistuntoon, viimeksi muistaakseni vajaa vuosi sitten, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Et nyt rinnastetaan tämä juutalaisen miehen oikeutettu käynti paikalla, johon hänellä on oikeus mennä, sillä Temppelivuori on Israelin lainsäädännön alaista aluetta. Se nostettiin nyt sille statusasemalle, että kuin Venäjän hyökkäys tuonne Ukrainaan. Ja no onneksi siellä, ilmeisesti siellä on sitten hieman lauhduttuneissa asioissa, joten sieltä ei mitään päätöslauselma ole voinut tulla. Mutta missään tapauksessa hän ei käynyt Aksa-moskeijassa, eikä myöskään Jordanian ja Israelin välistä status quota, eli tätä pysyvää olotilaa, sitä ei millään tavoin loukattu. Mutta kun noin suuret elimet saatiin koolle ja turvallisuusneuvosto kaikki, niin kyllä tässä takana on sellainen näkymätön syvä viha. Siellä on näkymätön syvä viha, ja täytyy muistaa, että Ben Quir on yksi niistä, jotka ovat hyvin voimakkaasti ajaneet tätä ääriuskonnollisten ryhmien tavoitetta sekä uhrialttarin rakentamisesta Temppelivuorelle, johon on pyydetty lupaa nyt tulevana pääsiäisenä. Vain pääsiäislampaan valmistusta varten, ei siis vanhaa testamentillista, uhraamista varten. Ja sitten siinä taustalla on pelko, että se olisi tavallaan tällainen ensiaskel sitten pysyvän uhrialttarin ja kolmannen temppelin rakentamiseksi. Tätä palestinalaisryhmät ja islamistiryhmät, jotka ovat olleet tässä YK:n lausunnon takana taustavoimina, tätä he pelkävät kaikkein eniten. Että tästä tulisi nyt sellainen myöntyvä ennakkoasenne, että sinne voidaan nyt sitten mennä milloin vaan ja tehdä mitä vaan. Ja jolloin heidän islamilainen niin sanottu perinne kunniansa sitten vaarantuisi. Joo. No, Jordania, jonka tavallaan valvonnassahan tämä määrätyllä tavalla Temppelivuori on ollut sitten vuoden 67, niin eikö se siitä vuodesta 67 ne tehtiin nykyiset säännöt vai? Ei itse asiassa. Jordania hallitsi aluetta siis 19 vuotta vuoteen 67 saakka. Joo. Sen jälkeen 67 sodan aika jälkeen Israel otti sen alueen kokonaan haltuunsa ja sääti sen siis koko Jerusalemin vanha kaupunki mukaan lukien. Ja se säädettiin Israelin lainsäädännön alle. Mutta Temppelivuoreen liittyi, Jordania teki rauhansopimuksen vasta 1994.
Ja jossain yhteydessä myöskin sovittiin silloisen kuningas Husseinin ja Yitzhak Rabin taisi olla silloin pääministeri, että tämä temppelivuoren status quo säilyy siten, että Jordania toimii siellä ikään kuin pyhien paikkojen talonmiehenä. Me käytän tätä talkkaria, koska se sopii siihen oikein hyvin. Ja myöskin määriteltiin, että siellä saa sekä muslimit saavat rukoilla ja harjoittaa näitä Allahin palvontamenojaan, mutta myöskin ei-muslimit määrättyinä aikoina. No miten? Ja tämä on just se asia, mitä nyt, mikä nyt Jordania on halunnut unohtaa tämän toisen puolen. Miten nyt tähän talkkarin oikeuteen kuuluu se reagointi, mitä ne nyt reagoi hyvin innokkaasti tässä uudessa tilanteessa? No se ei kuulu siihen ollenkaan. Niin. He haluavat nyt unohtaa sen, että myös ei-muslimeilla, siis juutalaisilla, kristityillä, kellä tahansa on oikeus käydä siellä tiettynä aikana, vierailuaikoina, jotka on erikseen säädetty. Joo. Ja joka nyt myös tässä Ben-Gvirin tapauksessa toteutui. Aamulla 7:13 minuuttia kestävä kävely siellä. Nyt on koko maailma kohuksissaan. Joo. Kyllähän tässä on niin monenlaisia asioita näkee, missä tulee määrätyllä tavalla tulee se asetelma niin kuin kärjistyy. Jos ajatellaan nyt, jos me katsotaan, miten tätä Iranin vallankumouskaarti ja miten sitä nyt katsotaan, että onko se rosvojoukko vai onko se hyväksyttävä, niin siinä on, näyttää, että siinäkin velloa, että kuka hyväksyy mitäkin. Joo, IRG, siis Iranin vallankumouskaarteeseen perusti Ajatolla Ali Khomeini aikanaan, kun hän Iranin nykyvallankumouksen aikaan sai. Ja hän perusti sen turvajoukokseen, joka sai sotilaalliset valtuudet ylitse sen armeijan, sen oman armeijansa. Ja siitä tuli tällainen käsikassara, joka toimii ulkomailla. Ja se on se yhdistys tai joukko, jossa on sisällä myöskin tällainen erikoisosasto Al-Quds, eli Jerusalemin vapauttamisen joukko-osasto. Sen vallankumouskaartin koko lienee 200-300 000 suurin piirtein, koska Al-Quds-joukkoja on noin 80 000. Ja nämä ovat niitä, jotka sitten toimivat ja rahoittavat terroristiorganisaatioita, Hamasia, islamilaista jihadia, Jemenissä Hutheja, ja pyrkivät rakentamaan Syyriaan näitä tukikohtia, jotta saataisiin sinne pesäkkeitä Israelin tuhoamista varten. Aivan. Eli kyllä, ja se rahoittaa myöskin noin 100 eri terroristiorganisaatiota muualla maailmassa, myöskin Kaukoidässä ja Eteläisessä Amerikassa. Eli jos nyt ajatellaan, että Hizbollah on luettu terroristiorganisaatioksi, Hamas on tehty sitä, niin aivan täsmälleen samoin, mutta paljon suuremmassa mittakaavassa toimii myös tämä Iranin vallankumouskaarti. Aivan. No mennään, palataan vielä takaisin tähän Israelin sisäisiin asioihin ja ennen kaikkea hallitukseen ja parlamenttiin. Kun näitä jännitteet ovat nyt tällaisia kuin ne ovat. Ja siellähän on ministeri erotettiin ja rikkomustensa menneisyyden takia ja kaiken näköistä painetta on. Käypä vähän läpi, mitä sä ajattelet nyt tästä sisäisestä Israelin sisäisestä hallinnosta? Joo, se on kyllä ihan totta tuo, että jos ajatellaan, että hallitus vannoi virkavallansa 29. joulukuuta viime vuonna, siis vain runsaasti 3 viikkoa sitten, tai vajaa 4 viikkoa sitten, miten vain, niin se on kyllä onnistunut saamaan kriisin toisensa jälkeen aikaan. Ja tämä johtuu siitä, että sinne täytyy ottaa 3 tällaista kyseenalaista henkilöä, eli Bezalel Smotrich ja sitten Itamar Ben-Gvir, jotka jo tuli mainittuakin, mutta siis Ari Deri, joka edustaa SAS-puoluetta, ääriuskonnollista puoluetta. Hänellä on tuomittu rikollistausta, rikkomustausta, josta hän on saanut syytteitä, hän on kärsinyt vankeusrangaistuksia, ja jota jo ennakoitiin, että ennen kuin tuo hallitus muodostui, niin siitä tulee ongelma. Ja korkein oikeus tässä kohtaa, sillä on valtuudet kieltää tällaisen, ja se on Israelin siis lainsäädäntöön liittyvä asia, kieltää tällaisen ministerin osallistuminen hallitustyöskentelyyn. Hän oli kaiken lisäksi vielä varapääministeri. Hän oli tosi iso status. Ja SAS-puolue puolestaan ilmoitti, että jos Deri ei ole hallituksessa mukana, he hyppäävät siitä pois, joka tarkoittaisi hallituksen kaatumista. Ja no nyt kuitenkin Netanyahu joutui tekemään sen, hän erotti Derin. Ja vielä SAS ei ainakaan minun tietääkseni tätä ohjelmaa nauhoitettaessa ole valinnut siihen uutta
ministeriä hänen tilalleen, mutta ei myöskään ole eronnut. Eli kyllä heilläkin on halu toimia tietyssä mielessä korkeimman oikeuden määräysten mukaan, vaikka sitten koittivat painostaa Netanyahua olemaan jyrkkänä korkeinta oikeutta vastaan. Että kyllä ne on onnistunut. Ja sitten on toinen asia vielä, että puolustusministeri Joao Gallant, joka kuuluu Likud-puolueeseen, niin hän on romuttanut kaksi tällaista outpostia, eli settlementtiä, jotka on rakennettu laittomasti. Mm. Tosin ihan muutama viikko sitten kokeillakseen ilmeisesti, että miten tämä Israelin hallitus toimii. Ja tämä projekti kuuluu itse asiassa Bezalel Smotrichille, eli valtiovarainministerille. Mm. Että nämä hallitus riitelee osittain itsensä kanssa, ja sen lisäksi vielä nämä kaikki ovat saaneet tämän niin sanotun demokratian liikehdinnän ja nämä mielenosoitukset aikaiseksi, jossa kuvitellaan nyt ja ajetaan opposition taholta sellaista ajatusta, että tämä hallitus romuttaa Israelin demokratian. Mä ajattelin sitä ihan pääministerin niin paineensietokykyä ja niitä tilanteita, kun hänellä on herkkä tilanne, miten hän toimii. Ja olen pannut merkille, että hän on melkein aina, kun televisio on ollut, hän on ollut sellainen hymy päällä. Että jotenkin tuntuu se, että hänellä on ihan ilo tehdä tätä hommaa, mutta minusta se tuntuu kauhealta. Ja joo, kaveri on kyllä poliittinen kovanaama, se täytyy myöntää. Hän on 40 vuoden kokemus tuosta Israelin politiikasta. Hän tietää kyllä, missä liikutaan ja tietää myös oman asemansa. Hänellä on edelleen 64 kansanedustajaa, siis tämä Deri, josta mainittiin. Hän on edelleen Knessetin jäsen, siitä häntä ei erotettu. Tosiaan hänellä Netanyahulla on edelleen 64 kansanedustajaa puolellaan. Hän pystyy säätämään lakeja ja ne lait voivat ulottua hyvinkin voimakkaasti oikeuslaitokseen, koska juuri nämä äärioikeistolaiset ovat siellä nyt siinä vaakieliasemassa ja heidän tavoitteensa ovat tätä, ennen muuta tätä oikeuslaitoksen uudistamista kohtaan hyvin voimakkaat. Ja täytyy muistaa, että tämä uskonnollinen jännite, jota mä pidän siellä vielä korkeampana ja erikoisesti tavoitteet juuri tuonne temppelivuorelle, niin nämä ovat ne, jotka todellisuudessa aiheuttavat näitä ristiriitoja ja kahnauksia. Ja koska toinen keskusta-vasemmistopuolue, eli nykyinen oppositio, haluaa tietenkin pitää arabit tyytyväisenä, mutta jos arabit pystytään pitämään ja palestinalaiset tyytyväisenä, se erottaa tai merkitsee silloin myönnytyksiä heitä kohtaan, ja ne pääsääntöisesti liittyvät temppelivuoreen ja uskonnollisiin käyttäytymisiin. Mutta jos ajatellaan, kun mennään vähän Israelin ulkopuolelle ja katsotaan niitä tilanteita, niin varmaan sitten katsojatkin hämmästyy, että kuinka suuret paineet pitäisi hallituksella ja pääministerillä olla, sen pitäisi olla nyt yhtenäisempi kuin koskaan aikaisempi. Jos ajatellaan sitä, että minkälainen asetelma on Venäjä, Iran, Kiina, kaikki nämä ja aika tiimalasissa vähenee koko ajan myöskin tämän ydinaseen tarvetta tuhota sitä. Miten sä avaat tätä asiaa? Toi on ihan totta, ja siksi mä ihmettelenkin, että esimerkiksi YK on ottanut niin voimakkaan kannan, sanotaan niin kuin pro-palestinian kannan tähän pelkästään temppelivuoroon liittyviin kysymyksiin, koska paljon suuremmat asiat olisi ollut aiheellisempaakin käsitellä. Ja tämä Iranin ydinasejuttu, niin siinä Yhdysvallat, vaikka itse asiassa ajaa voimakkaasti hallintonsa puolesta tällä hetkellä palestinalaisten asiaa, pyrkii saamaan aikaan kahden valtion mallia, joka on käytännössä kyllä melko mahdotonta, niin nyt kuitenkin tällä hetkellä, eilen maanantaina, aloitettiin jälleen tämä vuotuinen suuri sotaharjoitus, joka kestää viikon itäisellä Välimerellä. Siellä on Yhdysvaltain lentotukialus, kaikki ne aluksineen mukana, 150 lentokonetta ja tuhansia miehiä. Ja siinä itse asiassa, vaikka ei sitä suoraan mainita, niin simuloidaan jälleen hyökkäystä Iranin ydinlaitoksia vastaan. Mm. Ja se on se, mikä siellä taustalla sitten kummittelee. Ja Venäjä tietysti on tällä hetkellä sellaisessa kiipelissä Ukrainan tilanteen kohdalla, että se ei pysty etenemään siellä. Sen täytyy saada nyt sitten Iranilta apua. Iran ei puolestaan uskalla enempää antaa sillä apua, koska ne on jäänyt kiinni tästä droonivalehtelustaan, joka puolestaan on tuonut heille sanktioita.
Tämä on sellainen iso oravanpyörä, missä mukana on Venäjä. Siinä on tietysti Iran, osittain Syyria. Turkki on mukana siinä. Sitten on Kiina ja Intia, Pohjois-Korea. Se on sellainen iso oravanpyörä, jossa kaikki eri tekemiset vaikuttavat kaikkeen. Ja lopultakin siellä, se lähtöasetelma siellä, se on melko voimakkaasti uskonnollispoliittinen ja lähtee liikkeelle sieltä Temppelivuoren alueelta, ottaen huomioon, että Oman, joka 3 viikkoa sitten määritteli parlamentissaan suhtautumisensa tähän Abrahamin sopimuksiin ja Israelin diplomaattiseen tunnustamiseen, määritteli sen, niin kuin hyväksyi sen. Ja nyt tämän Ben-Gvirin käynnin jälkeen he ilmoittivat, että kaikki suhteet Israeliin on kriminalisoitu. Eli jos joku sanoo minulle, että uskonnolla ei ole mitään tekemistä Lähi-idän ongelmien kanssa, niin hän ei kyllä tiedä, mistä puhuu. Se on aivan uskomatonta. Jos ajattelee sitä asetelmaa, että Iran ja sitten Saudi-Arabia ja Oman ja muut tässä, jotka ovat kuuluneet siihen ryhmittymään, niin eikä heidän uhkakuvansa koko ajan vaan kasva, kun se ydinase siellä valmistuu. Kyllä, juuri näin. Ja Iranin tavoite, vaikka aina määritellään ensisijaisesti se, että Iran tuhoaa tai pyrkii tuhoamaan juutalaisvaltion pois maan pinnalta, jota se näyttävimmin pitää esille. Heidän tavoitteensa on siia islamilaisen uskonnon levittäminen tähän Persianlahden sunni-islamilaisille valtioille. Joo. Ja se on heidän todellinen päätavoitteensa. Bahrain on siinä hyvänä esimerkkinä. Siellä on iso osa on siia muslimeja, jotka elävät siellä toisen luokan kansalaisina. Joo. Ja tämä on se tavoite, jota Iran tavoittelee ensisijaisesti. Ydinaseella he pyrkii vaan uhkaamaan Israelia. Ja se tietenkin vaikuttaa niin kuin tällaiset voimakkaasti suurelta vastakkainasettelulta. Täytyy muistaa, että Israel on ydinasevaltio, jota Iran ei ole. Aivan. Ja sitten niin kuin monta kertaa puhuttu siitä, se siialaisten tavoite on tosiaan saada Temppelivuori heidän islamilaisen uskonnon alle. Itse asiassa koko Jerusalem. Koko Jerusalem ja varmaan siinä koko Israelkin mielellä, niin mereen heitetään. Että tämä asetelma, tämä heidän messiasodotuksensa, se ei voi toteutua, jos se ei ole kuulu heille tämä Temppelivuori. Ja Jerusalem, kyllä juuri näin, koska tänne heidän messiasodotuksensa, jota nyt ei enää tänään ole pidetty niin voimakkaasti esillä, se keskittyy hyvin voimakkaasti sanoihin Jerusalemin vapauttaminen. Niin. Ja siihen on tätä vallankumouskartin Al-Quds, eli Jerusalemin joukko-osasta, on valmisteltu ja suunniteltu ja kehitetty ja valmennettu. Joo. Sitä tarkoitusta varten. Ja sen täytyy olla silloin islamin hallussa, tai sanotaan heidän messias mahdinsa ei voi tulla ennen kuin tämä on toteutunut. Ja tämä on myöskin Turkin yksi voimakkaita argumentteja tähän Jerusalemin vapauttamisen ja Israel-vastaisuuden kohtaan. Joo. Ihan pari-kolme minuuttia, niin sellainen maa kuin Intia on jollain tavalla tullut uutisiin myöskin uudessa valossa, niin millä tavalla se on tullut? Intia on ensinnäkin tietenkin Israelin suurin kauppakumppani ja ostaa siltä valtavasti teknologiaa. Heillä on hyvät välit, mutta Intia ostaa myös Venäjältä ja ostaa siltä öljyä. Ja Intia toisaalta vastustaa voimakkaasti Kiinan hegemoniaa. Intian hindulaisosa vastustaa puolestaan Jammu- ja Kashmir-alueella olevia muslimeja. Ja se on aina ollut tällainen Intialle tämmöinen kynnyskysymys, se maakuntaosa siellä. Ja Intiasta nyt ilmeisestikin tulee se kolmas napa tähän maailman talouteen. Heidän väkilukunsa on suunnattoman suuri ja heidän teknologinen tietämyksensä ja osaamisensa ja tällainen kaupankäynti, se on aika voimakkaasti kehittynyt viime vuosikymmeninä. Että Intia tulee näyttelemään hyvin suurta osaa tuossa lopun aikojen näyttämössä tästä eteenpäin. Ja täytyy muistaa, että se on hinduvaltio ja sitä ympäröi pääsääntöisesti pohjoiseen ja länteen pelkästään islamilaisia valtioita, jolloin tämä uskonnollinen jännite muodostuu myöskin voimakkaaksi tuolla alueella. Mutta onko siinä jotain eroa? Mä ajattelin vaan, että ehkä hindu-ideologia ei ole niin vahva kuin tämä islam. Siis ei, jotenkin niin kuin hyökkäävä.
Ei, heillä ei ole tavoitetta levittää hinduismia mihinkään suuntaan, ei, mutta islamilla on tavoite sitä alistaa kaikki muut kansat oman uskontomallinsa alle. Kyllä, joo. Tämä on ihan totta. Joo, se on suuri merkitys, kun ajattelee, että niitä on melkein yhtä paljon kuin Kiinassa jo intialaisia oikein lähestyy koko ajan. Ja onhan se iso talousmahti ja niiden mielipiteet, jos ne olisi hyvin aggressiivisia tässäkin suhteessa, niin siellä olisi sotia vielä enemmän. Pitää paikkansa, kyllä joo. Kiina, Intia ei voi unohtaa millään kategorialla. Erikoisesti täytyy muistaa, että Intian päävihollinen, jos pistetään vihollinen vielä sitaatteihin, niin se on Kiina, joo, joka puolestaan pyrkii levittäytymään tällä hetkellä myöskin voimakkaasti Israelin, tuonne Afrikan maihin ja lähes kaikkialle. Ja se, että Kiina otti voimakkaan asenteen Afganistanin kanssa tuossa Ben Gvirin temppelivuoritapahtumassa, pidän sitä ihmeellisenä, koska Kiina pyrkii pitämään Israeliin hyvät suhteet. Hehän ovat levittäytyneet tuonne Haifan satamaan, he pyrkii levittäytymään tuonne Askeloniin asti ja saamaan jalansijaa voimakkaasti tuossa myöskin noissa persialaisissa valtioissa. Että Kiina on sellainen arvaamaton yksikkö, mitä ei voi kyllä jättää mitenkään huomioimatta. Tässä meidän aika on loppumassa, mutta 4 viikon päästä me jatkamme ja varmaan näissä kaikissa asioissa on tapahtunut muutoksia ja uusiakin asioita aina tulee. Kiitos Pekka tästä ja myöskin hyvät katsojat, tulkaa sitten katsomaan tätä ohjelman jälkeen 4 viikon päästä seuraavaa ohjelmaa. Kiitos.